Me emme saa haluta toisiamme niin, että valehdellaan. Kotona koskaan rakkailemme, tämä on sääntö ensimmäinen. Emme saa sanoa toisillemme, mitäpä jos kaiken riisuisimme. Avaamme viimeisenkin portin, tämä on sääntö numero 2. Meidän täytyy keksiä säännöt rakkaudelle ja rakastaa niiden rajoissa. Käännetään risteyksiin ajoissa. Meidän täytyy keksiä säännöt rakkaudelle. Rakastaa niiden